emme mennyt tekemään? Mä halusin kostaa sulle, koska mä olin kateellinen sitten, että mulla ei ole oma hevosta. Okei, mä menen soittaa eläinlääkärille. Nuori tyttö tässä, niin hän väitti, että hän on antanut Cashille rotanmyrkkyä. Cashin ikänetkään ei näytä mitenkään erityisen vaalealta, ihan normaalin väriset on. Mä nyt kiirän tästä ihan pikapikaa kotiin ja katson noiden verikokeiden tulokset ja laitan ne sulle sitten saman tien, niin olisi nyt ehkä ihan tärkeää, että Cashin kanssa jäädä tänne tallille päivystämään, jos tulee jotain oireita. Eli kaikki leiriläiset nyt kuulolle. Te lähdette nyt Mian ja Minnan mukaan leirikämppään nukkumaan, niin mä jään tänne sitten Cashin kanssa vartoamaan tuloksia. Ja Emmi, sä myös tosiaankin menet leiriläisten mukaan leirikämpään ja mä soitan sun äidille, niin hän tulee sitten hakemaan sut. Sanoin jo, että mä en antanut Cashille yhtään mitään, ette sitä voi jo uskoa. No, tuollaisen jälkeen on aika vaikea tietää, että milloin sä puhut totta ja milloin et. Muistuttaisin vielä, että huomenna aamutallivuorossa on Elina ja Eerika. Tuliko tulokset jo? Joo, tuli, ja Cash on ihan kunnossa. Mä en maksa enää yhtäkään sun ratsastustuntias. Mitä? Et sä voi tehdä niin? Ihan mitä muuta vaan. Mä voin vaikka antaa mun puhelimen ja kaikki tietokoneen ja kaikki. Mä lupaan lukea kokeisiin ja kaikkea, mutta älä vie please ratsastustuntia multa. Kuule, sä aiheutit tän ihan itse, joten sä saat myös kärsiä seuraukset. No, ei tää ehkä ollutkaan niin paha tehdä. Tää oli itse asiassa ihan kivaa. Aamupalan jälkeen on koulutunti ja sen te menette teidän leirihevosilla. Me lähdetään nyt noiden ykköstuntilaisten kanssa tallialueelle. Tuutte sitten myöhemmin. Juu, totta kai tullaan. Mä en missaa sitä, että mä saan mennä koulutunnille Starin kanssa. Ootko sä noin innoissas jostain koulutunnista? Eiku ai niin, et sä niitä estetäkään osaa hyppiä. Elina, älä viitti. Mä tiedän, että sä vitsailet, mutta toi voi oikeesti tuntua jonkun mielestä tosi pahalta. Miten niin vitsailen? Mä oon aina ihan tosissani. Juu, niin varmasti ootkin. Noni, koittakaa sitten käyttäytyä täällä. Mä lupaan pitää noin riitapukarit kurissa. Riitapukarit. Onko se edes sana? On, kato vaikka Googlesta. En jaksa katsoa. No niin, me lähdetään nyt. Te ootte sitten viimeistään tunnin päästä tallilla, onko selvä? Joo, ei tarvitse käskyttää. Joo, ollaan. No niin, me tässä sitten lähdetäänkin. Me voitais sitten tehdä tämän tunnin ajan. Mitä ihmettä Nala ja Luka täällä tekee? En tiedä, mut ihania ne ainakin on. Oho, mä en tiennyt, että sä tykkäät koirista. Kuule, on aika paljon semmosia asioita, mitä sä et tiedä musta. Voi ei, mä en kestä, Luka on niin söpöö. Mä en tykkää koirista, mä oon enemmän kissa-ihminen. Hei, voitaisko me mennä vähän aikaisempaa tallille, kun mä haluaisin katsoa niiden toisten tuntia hetken aikaa? Juu, käy mulle. Eipä mulla taida paljon vaihtoehtoja olla, en mä tänne yksinkään jää. Hyvä, hieno Donna. Okei, seuraavaksi voitais ottaa vähän laukkaa. Tulipa yhtäkkiä jotenkin tosi synkkää. No, aurinko meni varmaan vaan piiloon. Okei, seuraavaksi Roosa voisit ottaa tuolla pitkällä sivulla laukkaa. No niin, Roosa, näytä sitten taitos. Miten niin näytät taitos? Rocky on niin kiltti, että ei mulle saanut tehdä täällä mitään. Eli siis vaan niinku matkustat siellä selässä vai? Ei vaan mä tarkoitin, että Rocky on niin kiltti, että ei täältä mitään tipu. No enhän mä väittänytkään, että sä tippuisit. No niin, nyt vaan sieltä laukkaa sitten. Hyvinhän se menee. Brrr. Wow, brrr. Rocky, wow, brrr. Brrr, hyvä. Hei, apuhan pelkään ukkosta. Ja nyt täällä sataakin vielä. Au. Ei kai vaan sattunut pahasti. No, eipä oikeastaan. Oi ei, inhottava ukkonen. Mistä nyt tuli tämmönen sää? En tiedä, mut kohta varmaan sataa ihan huolella. Täällä sataa jo senkin sokee. Mä haluan ratsasta, mä kastuin jo ihan litimäräksi. No onneksi tässä on aika lämmin sillä, että nämä pisarat on tosi lämpimiä. Pystyykö se mennä takas selkään?
En mä tiedä. Ai, mun sattuu jalka. Okei, selitetään sitä myöhemmin, mutta nyt ainakin mennään heppojen kanssa talliin, koska täällä sataa ihan super paljon ja tää ukkonen varmaan vaan pahentuu tästä koko ajan. Joo, hyvä idea, moikka! Mitä te teette? Me viedään puput sisälle nyt kun sataa, niin ettei ne joudu ole ulkona. Niin, mennään sitten. Hei, laittakaa se ovi kiinni. No okei. Sä vois varmaan Roosa viedä Rockin sen omaan karsinaan ja ottaa sitten varuste pois, kun sä et varmaan enää ratsasta. Juu, ja mä voin tulla auttaa, jos sulla on jalka kipeä. Mä mietin, että me voitais nyt kohta puoliin lähteä tonne maneesille. Mä en edes tajunnut, miksi me menty heti tosta kentältä sinne, mutta no, parempi töitä myöhään kuin milloinkaan. Päästäänköhän me ollenkaan ratsastamaan? Elina, maneesi on keksitty. Ai niin, no miksi aina ykköstuntilaiset sitten mennyt sinne? No en tiedä, kai ne sinne pian menee. No niin, mennääs me sitten. Juu, mennään vaan. Noniin, kuuletko kavion kopsetta? Nyt ne on varmaan menossa sinne maneesiin. No vau! No niin, nyt ollaan vihdoinkin täällä maneesissa ja voidaan jatkaa siitä, mihin jäätiin. Mutta ihan aikaksi kävellä ja ravataan hetken aikaa, koska hepot sai kuitenkin vähän olla tuolla tallissa, niin ei lähdetä sitten revittelemään heti kylmänä. Joo, Donna voi ottaa jo raviin. Hyvä. Sattuuko sun jalka vielä pahasti? Joo, kyllä sattuu. Mulla sattuu toi oikea jalan nilkka ihan sikana. Mut mä käyn vaikka viemässä nää varusteet, että jos sä vahit vaikka Rokia. No, Roosa, sattuko tippuminen? Joo, mulla sattuu oikea jalan nilkka tosi paljon. Jos mä istun tässä hetken aikaa, niin kyllä Siir varmaan pärjää siellä tallissa. Just, sähkötkin meni. Mitä ihmettä, onko se nyt joku sähkökatkos? Mä oon sanonut 100 kertaa, että mä pelkään pimeätä, eikä se ole muuttunut mihinkään se mun pelko. Rauhoitu, Elina. Onks jollain taskulamppua? No, mulla ei ainakaan oo. Hei, milloin kato siinä sohvan taakse, kun siellä pitäisi olla joku lyhty. Ei täällä oo mitään. Eikö onpa tos joku? Ottakaa se lehtipino siitä pöydältä pois ja laitetaan tää siihen. Syttyykö se, jos painan tuosta napista? Oi vitsi, onpa se kirkas. No mut jos sähköt meni, niin pystyykö ne ratsastaa siellä maneesissa? Se mitä mä oon ymmärtänyt on se, että näihin talleihin ja maneesiin tulee eri paikasta sähkö. Tai jotenkin silleen, että jos täältä menee sähkö, niin maneesista ei mene. Tai jos maneesista menee, niin sitten näistä talleista ei mene. Mut päätallista varmaan on mennyt. Hei, mun pitäisi varmaan käydä katsoa, että miten Siirillä menee siellä Rockin kanssa. Au, jalka. Hei, tää ovi ei aukee. Hä? Onko se tosissaan? Ai mä tuun koittaa. Näikö se saman kuin minä? Jos tarkoitat sitä, että Rosa ontui äskeisen vasenta jalka, vaikka sanoit, että sillä on oikea jalkipeä, niin kyllä näin saman. Jep, haistan tässä nyt vähän valhetta. No niin, saitte se ovea nyt auki. No ei saatu, se on supertiukassa. Roosa, sä paiskasit sen liian kovaa kiinni, koska sä oot vika, joka tuli tänne sisälle. Ai sä niinku syytät tästä mua vai? Ehkä. No mut pääasia on se, että meillä ei ole mitään syytä päästä ulos, koska siellä sataa ja niin.
No joo, mut Siiri varmaan ihmettelee, että missä mä viivyn. Piti vielä sähkökatkoskin tulla. Onneksi no jouluvalot vähän antaa valoa, mut missäköhän Roosa on? Mä taidan mennä kattoo. Mä just kuivuin vähän ja nyt mä heti taas kastun. No, ei sille mitään voi. Kuuletteko ne askeleet? Kuuletteko? Apua, mikä se on? Mitä ihmettä? Joku on ovella. Olkaa ihan hiljaa. Hei, onks siellä ketään? Siiri, ei tolleen saa pelotella. Sori, en mä tiedä, että ootte noin säikköi, mut miksi toi ovi ei aukea? Ootte laittanut se lukkoon? No ei olla pisty sitä lukkoa, se on jumissa. Okei, täytyy pitää Anni tule avaa sitä. Kuulitteko ton? Mitä? Mikä siellä on? Siiri, älä mee! Mä haluan tietää, mistä toi ääni tulee. Hyvä kisu. Kiltti kisu. Se ei taida olla kilttikissa. Okei. Juokse päätalliin äkkiä!